mä katsoin sen Louis Theroux dokumentin Manosfääristä, jonka se teki Netflixillä, niin mä ajattelin, että vitsi, kun se olisi ollut joku nainen, joka olisi tehnyt sen ja haastatellut niitä Red Pill-miehiä, niin oltaisi saatu niin paljon enemmän sellaista dirty, että ne olisi salee ollut vielä hurjempia. Et sit kun siinä oli mies, jota ne tavallaan kunnioitti, niin sitten ne halusi näyttäytyä paremmassa valossa. Mutta sitten toisaalta eihän kukaan nainen olisi päässyt haastattelemaan niitä yhtään samalla tavalla, niin se on plus miinus nolla ajatus. Ja mun mielestä on tosi mielenkiintoista nyt sitten jälkikäteen, kun on tullut ilmi, että osa niistä Red Pill-äijien tyttöystävistä on jättänyt ne. Että ne on tavallaan saanut sellaisen katsauksen nyt siihen kokonaisuuteen, että ehkä ne ei ole vaan käsittänyt sitä, että miten naisvihamielistä se on. Vaikka ne olisi ajatellut, että ne on sellaisessa ihan hyvässä suhteessa, että ne nyt vaan joutuu vähän kestää tällaisia outoja juttuja, niin sitten ne on tavallaan herännyt siihen, että okei, ehkä tässä ei ole kaikki ok. Tästä aiheesta me keskustellaan meidän Kohukriminaalit uusimman podcastin jaksossa. Puhutaan myös Andrew Tateista ja kaikista muista näistä, jotka tekee tätä sisältöä. Ja mun mielestä tämä on ihan super tärkeä aihe kuitenkin nyt, varsinkin kun tänne Suomeenkin on rantautunut vähän tällaista sisältöä. Tai täälläkin nyt yritetään tehdä sellaista sisältöä, että millä rahastetaan nuoria poikia ja kerrotaan, että mistä niitä naisia saadaan ja miten niitä horoja kohdellaan. Varmaan tiedät, että kenestä puhun. Sä pääset kuuntelemaan tämän jakson tuosta mun bion linkistä. Musta olisi ihan sika ihanaa, että me voitaisiin keskustella tästä aiheesta enemmänkin. Podimon appissa voi kirjoittaa kommentteja, mutta myöskin meidän Instagramiin, mun ja Julian Instagramissa voi tulla DM keskustelemaan tai tonne Kohukriminaalit podcastin sivuille sekä Instagramissa että TikTokissa. Ja mitä mieltä sä oot Andrew Tateista, mitä mieltä sä oot Manosfääristä ja kaikista näistä Red Pill-tyypeistä? Kommentoi alas, niin keskustellaan lisää.